Tultiin käymään Immosen Janin luona tässä tallissa pyörähtämässä ja katsomassa, mitä tuollaiselle Teppiskudalle kuuluu ja vähän höpöttelemässä miehen ajatuksista True-Evil-tapahtumasta. Tervetuloa tsekkaamaan vähän Siilon pajaa. Kuda on tuossa parkissa vielä ja Kuda on täällä, kurkissa taas vähän miltä se näyttää. Eli täällä se kun oltiin siellä Winter Show-tapahtumassa, niin sieltä se tänne tiputettiin eikä ole sen jälkeen liikkunut. joo. Mä tuossa katson, kun tuli työntöapua nyt kerran paikalle, niin voitais kokeilla tuonne jäätikölle lähteä työntöhommiin ja koittaa siirtää se tuonne nosturin puolelle ja alkaa vaihelaatikkoremonttia sitten. Piti olla vähän yllätys, että tässä laatikon piti jo olla täällä. Mähän on tästä 2 Tremeckiä hajottanut jo ja synkroja on vaihdeltu, on tullut tutuksi homma ja ikävä kyllä, suuttukaa vaan, mutta nyt se 8 HP tulee tähän. Yritän sillä nyt sitten ensi kesänä siellä tapahtumassa harjoitella virtuaalisen kytkimen käyttöön. 2017 Dotken vaihelaatikko, että tähän katiskaahan semmoisen saa suoraan pultattua perään, ei tarvii adaptereita eikä mitään, sen kun heittää sinne, niin kokeillaan nyt semmoista. Ja tosiaan tarkoitus olisi niin, että kytkinpolin säilyy, että pystyy tuolla moottoriohjaimella ohjaamaan sitä, että siihen tulee sellainen virtuaalinen kytki. Että se lukitsee turbiinin kokonaan ja sitten käyttää niitä pakkakytkimiä sen mukaan, kun painelet kytkintä. Ja sekventaalisifterillä sitten kokeillaan lähteä. Katsotaan miten käy. Manuaalihan tämä auto on ollut koko elämänsä, että sen puoleen ehkä vähän surku nyt sitten, mutta pidetään nyt se 3. poli siellä. Ja sitten piston grippi tulee jäämään, että siitä muuttuu vaan sekventaalisifteriksi. Ja mullahan tuolla 2 hajallista Tremeckiä jo, niin heittää sitä takaisin, jos rupeaa harmittamaan. Kytkin poliin tulee, että se ei tee mitään. Sinne tulee vaan se jousi. Ja sitten siellä on potentiometri, joka kertoo, että missä asennossa se kytki on tuonne ATK-puolelle. Ja sitten se ohjaa digitaalisesti sitä vaihelaatikkoa sen mukaan. Niin pitäisi pystyä vähän niin kuin ennen vanhaan niin tiputtelemaan kytkintä, että saapi kummin palaamaan. Eli kytkinpommi. Kytkinpommeja pitäisi pystyä tekemään. Tää nyt on harjoittelua niin kuin hot roddinkin parhaimmillaan on. Muuttuuko välityssuhde? No siis 8 HP:ssähän on 2 ylivaihetta. Et kyllä se pitenee vähän, mutta katsotaan tarviiko 8 vaihetta ikinä. Ainakaan niin normia jossa tuskin tarvii. Ja tosiaan jos kerran työntöapuja löytyy, niin voidaan kokeilla sitä vaikka käyntiinkin tässä vielä, että saadaanko me se liikkumaan. Kyllä. Tuli just sitä ylivaihetta mieleen, mutta etkö sä kumminkin aika koviakin nopeuksia joskus tällä nykässä? Joo, ja aikoinaan tuli seisovalla maililla käytyä silloin oikeastaan heti kun oli turbomuutoskatsastus tehty, niin lähdin kokeilemaan ja minun mittausten eli GPS-mittausten mukaan 300.3 on ajanut Lappeenrannan lentokentällä. Mutta virallinen tulos oli 298. Luultavasti se 300 meni pikkusen mailin jälkeen, mutta minä olin ihan tyytyväinen, että... No kyllähän se aika kova vauhti tämmöiselle autolle. Joo, en taida enää mennä koittaa. Pikkusen pumppaillaan polttoainetta ensin ja
No niin, nythän se kuda tuli tälle toiselle puolelle ja Joo, ja omin voimin. Ei Omin tarvinnut voimin, työnnellä eikä mitään. kyllä. Eikä siinä, me kiitämme ja kumarramme, saatiin tulla käymään ja katsoa vehkeitä. Ja ei muuta kuin ihmiset kesällä katsomaan kudaa ruuhivuudiin. Kyllä, joo, sinne vaan ja tulkaa kyselemään autosta ja muutenkin, että autollahan on vähän tämmönen hurja historia. Mulla on ollut 20 vuotta ja ollut monen näköisenä ja nyt on tämän näköinen, että jos jää mietityttämään, että mitä ihmettä sille on tapahtunut, niin tulkaa siellä kyselemään ja toivotaan, että siellä uusi vaihelaatikko toimii hienosti ja annetaan kenkää. Ja mähän lupasin jo, että jos auto on rikki, niin pistetään sitten narun perään johonkin toiseen autoon ja pyöritään donitsia. Kyllä me jollain hinataan. Kyllä se, ja se on hyvä auto. No. Kiitoksia Jani tästä, että saatiin tulla vierailemaan. Kiitos, ei ja mitään. onko sulla ideaa, haastetta heittää, kuka olisi hyvä haastaa ruuhivuutapahtumaa? Joo, kyllä mulla on heti mielessä. No, Moision pojat Laukaasta, niin mä haastan teidät ajamaan Mersuilla siellä tapahtumassa. Katsotaan, kumman laitteet kulkee kovempaa.